Hyvät ihmiset, olemme nyt Taiwanin kaupassa, olemme huomenna menossa vuorille ja katsotaan mitä halutaan ujumus. Kaap. Tämä otetaan. Hetkinen. How? Okei. Hyvät alienit, me saimme korin. Noin. Ja mennään etsimään lisää tavaraa Hars Rako perässä. Täällä ei näy olevan mitään tuottavaa, joten mennään muualle katsomaan. Että ne Joo, noita otetaan toki. Koska vuorilla tarvitaan energiaa. Noin, onko